Maon jälkeen Kiinassa nähtiin vastareaktio Maon liian itsevaltaista ja karismaattista johtajuutta vastaan. 1990-luvulla alettiin puhua kollektiivista johtajuudesta, mikä tarkoitti sitä, että ylin johtaja on vain osa laajempaa johtajien ryhmittymää. Xi noussessa valtaan hän oli jonkinlainen puolueen sisäinen kompromissi ja hänen keskeisenä tehtävänään oli vahvistaa puolueen asemaa Kiinan muuttuvassa yhteiskunnassa. Xin kaudella tällainen Maon kaltainen karismaattinen johtajuus siihen liittyvät henkilökulttipiirteet ovat jälleen Kiinassa vahvistuneet. Vahva johtaja puhuttelee erityisesti Kiinan koulutettua nuorisoa, joka on saanut hyvin kansallismielisen kasvatuksen, joka nyt on voimiensa tunnossa. Vahvan johtajuuden uusi tuleminen kulkee siis käsi kädessä Kiinan vahvistumisen tämmöisellä itsevarmemmalla otteella kansainvälisillä kentillä. Kiinassa on nyt voimissaan kansallinen uho.